Amei. Go home, da war. Ja huomenta ollaan torstaissa. Torstai on toivoa täynnä. Joo, torsta aamussa ollaan. Ei aamussa, mutta kohta puolta päivää mennään tässä. Pesin vettä suhuutta, että kova on myrsky kyllä. Eska laittoo turkkipiele. Turkkipiele laittaa. Tähän jäättiin eilen myönyt. Tuo etelinen samassa paikassa tuolla ja etelä on mihinkään yöseuttuun muuttunut. Myrsky on tullut vaan yöseuttuun. Ei muuta on tullut. Myrsky. Myrsky on tässä näkyy. Otetaan tuo pois ja jää laittamatta tämä. Otetaan rukkaset kätteen. Tämä jää näyttämättä. Levy äsken viskasin pois. Tämähän lähtee tästä tälle vetämällä. Tämä. Tuosta tälle vaan. Tuolla tämä. Tää on levittäjä, räävistäjät. En tiedä, kannattaako tätä purkkoa tätä ja ruveta purkampumaan. Tätä on noin 3 joutta. Se on haulit siellä välissä. Tää on ihan öljyssä. En mie usko, mie ruppaa tätä purkampumaan. Tähän pystyy laittamaan vierenpään varmasti, mutta tuolla he tulee. Itikka pesi on kiusson vaan minua heti ja mitä lähti myrkkyä hakemaan. Joo, näin tää. Mä en tiedä käypikö tää vierinpäin sitten. Mut kato ottaa videota sitten kun saattaa. Nyt tulee haudit välissä. Videoita. Ja tuossa on tämä. Tässä on tämä. Toinen levy. Mä sen nyt kiinni sen. Eikö tää lähde? No. Tää lähde pois sieltä. Se on öljyssä siellä uivio. Öljyssä. No niin. Onko tiellä vielä tehty? En muista yhtä. No lähden nyt pois sieltä. Siellä on öljyä niin valtavasti. Että. Niinpä me saa poistua tässä. Niin vaan se on tiukkaan tuonne. Tässä on 2 mesiä. Täällä hätteestä. Niin. Pessuhan tässä nyt on alussa ainakin. Kovasti. Pessu. Siellä se on. Paljon sinne kyllä öljy on mennyt. Joo. Joo, minä rupean pesemään näitä. Tuolle nyt on kasattu, purettu tämä. Olisiko tuohon joku laittaa tuohon akseliin, että painaako se miten tätä? Alaspäin painanko se? No ei tää. Tää tässä pysyy jo. Ei säre mitään, ei. No niin. Jatkettais väliaikatietoja. Siellä on pesty, on niinku näkköä jo. Siellä on pinttynyt, eli tuo ei lähtenyt pois. Pesu aina lakkaa, ei. Ei oo öljyä ennen. Levin
olin paikalle. Hyvin kävi. Tuolla on pesty. Tuolla on pesty pinnat. Pinnat on pesty. Mut sade yllätti. Kerran häte yllätti. Jokahan tuo äsken semmonen kuuro tuli, että piti peittää kaikki nämä. Deva on paikalla ja entinen ajettu pois. Siinä on uusi paikallaan. Me lämmitin vähän. Nääkin on pesty nyt. Me lämmitin tuona lämpöjutulla. Lämmitin, niin menee paljon herkemmin. Aika paksu on tämä kuori tässä tälle. Tää kuori on paksu. Sitten pitää tuo reikä sattua kohdalleen. Tuolla on tuo reikä. Siellä on öljyreikä. Sen pitää kohdalleen sattua. Lämmitin tuolla toholla. Tuollaisella lämpöjutulla. Paljon herkeämmän näkään paikalleen tuonne. Eikä hajo tuo... Tää pelti hajo, vaikka on niin vahvo tekko. Tuolle. Sen pitää mennä ihan pohjaan asti. Täällä on nämä nyt. Joku sanoo, että on turha homma, mutta... Nyt kun me pesin tätä, niin me nyt avasin samalla tää ja... Ihan pikkusen laiton nuihin haudiloihin. Vaseliiniin laiton. Nyt vaan diskon paikalleen tähän ja vaan joupet tuonne sitten. Se on 3 joutta. Tämmöisellä tummisella jousilla se on. Joo, semmoista tässä. Niin. Sitten pestän nuo ja panna paikalleen. Tuolla on vaseliini, laitan tuohon tehoa. Siihen pitää laittaa vaseliini. Ei se öljy heti oo siellä huiskon poitelemassa. Tämmöstä kalakatietto, että on eilisen päivän verrattuna ihan niin kuin olisi syksy tullut jo. Kohta lähti nenneen puhistamaan. Niin on viili, yks sata on lämmintä. No niin, mie viskon nuo paikalle, niin jatketaan sitten. Niin. Totta vielä se öljyreijon paikka tuossa. Tuosta pitäisi löytyä se. Tuosta, no niin. Niin kuin näkyy, että läpi on. On oikeassa paikassa. Se menee tuolta pois sitten tuolta. On oikein. Joo, tässä se on menössä jo. On ne kaikki vissi osat mennyt sinne kojoon. Tuossa on menössä. Yksinä on tässä. Yksinä on puuhastellut. Joo, tuossa on nyt tiivistetty sillä paikalla ja liimoilla on vähän väliä, että kestää tuolla kun rupesi jo. Ei me en enää kestä millään, niin panin liimua. Onko se hyvin lähtenyt lika tuolta, kun on ihan vaalais mennyt. Nyt ei joskun paikallinen laittaa tässä. Liinan nyt muutin tuohon paikkaan liinan laitot. Se ei tasapainossa aika hyvästi on nyt. Tämmöstä. Tuosta se ottaa tuohon lokarin kiinni vähän, mutta... Jos se sen verran jälkki on tässä tuonne. Että oikein, että linnoissa olisi muuttu hyvin ennen. Se mennään sitten jo. Tuohon orraan, kun tähän kohtaan laittaisi, niin se kestäisi. Se ei kippu vaan. Tää tunkki laittaa tuonne alle. Niin. Tää puita laittaa, se putuu vaan jossain vaiheessa. Niin. Tää on vaarallinen homma vähän. En suosittele tätä ennen. En suosittele tätä tekemään. Pitää olla voimaa. Paljon. Mie vaan puita tuonne alle, että lavaa otan tuolta vielä. Tähän piti lavoja ottaa, kun se millä en unohdu.
ei ruvunut millään tottelemaan, kun linnat aina oli. Aina linnat oli tuota. No nyt tyvillä, niin järvarra on vähän, se on. Ei tarvitse vielä. Tätä ylös saa vielä. Ja... No, kato tämän palamistyö. Joo. Jatketta, siinä on romuja. No niin, tässä vaiheessa on nyt rengas on paikalle ja rengas on siellä ja purin näitä liinuja pois. Öljyjä en laittanut vielä. Sisäöljyä. No siellä on nyt on kaikki nuo jarrotilläkkyy siellä ja jarrotangot paikalla on. Joo, se leikä on. Nuo kirikaset tuosta jo. Ne kirin tuota ja... Oli siinä oma hommansa on. On siinä muodit lähtenyt. Huitto piti kirvejä lekalla ja vaikka millä. On lähtenyt muodit. Siinä uutta ruuvin reunan laitonut vähän uudempaa. Ei lokkaset tuo. Ei heilu tuo rauta tuolla. Joo, tässä on. Nyt on nuo kaikki paikallaan nuo. Mikä anna näitä raivata pois. Täältä se heiluu tämä. Niin se heiluu tämä tuo ollenkaan. Rauta heiluu. Tämmöstä nyt sopi olla. Nyt pitää ruveta viikonlopun viettoon. Nyt alkaa jo riittää tarpeeksi, onkohan kahtena päivänä tässä ollut jo, niin olokkaan nyt. Tää kahtuu, kun lämpen nösiä. 8 on lämmintä vuo. Tehdään sille, että ruvetaan viikonlopun viettoon, riitti minulle. Ihan tämä on 2 päivän niin sopiva homma. Äsken tullaan kohta saittua. Pannaan nää kiinni. Saittu lokoisa tuolta. Unni pitää lämmittää vielä. Eli kehto kylmä. Pannaanhan seiväskankitu. Siitä oli taas appu. Tehdään tälle, että lopetetaan tätä hommani. Se tullaan jonkunlaista. Tuopetse onnistumia. Nyt en tiedä, kun öljy, niin ei voi käyttää vielä. Viikokaupa öljyt sitten, kun ensi viikolla vaikka. Joo. Sehän mun äsken tuossa kävelin. Eilen aloitti, niin 20 milliä on tullut vettä. Eilen aloitti aamupäivästä. Joo, mutta tota... Kiitoksia, ketkä jatkoi seurata vaan tätä korjausjuttua. Nyt ei tarvitse kasvimuota kastella. Minäpä tähän lähti hakemaan uunipuita. Niin on viileä, että nyt tänä päivänä 11 lämmintä on. Joo, no niin. Kiitoksia seuraajille kaikille, että olen jaksanut kannustaa remonttihommissa. Palatta. Ei muuta. Moikka.